Tätä smelliä. Voi kun te tietäisitte. Ja kyllähän te tiedätte, kun teette tällä samalla ohjeella kuiva lihaa. Jumaleishen. Joo, perjantai. Perjantai päivä, kello on 10:25. Aamupäivä. Loppuaamupäivä. Mitähän minä eilen... Olisiko ollut 12 aikaa yöllä suurin piirtein tempasin noin kuivalihat tuonne. Tai ei, silloin oli ihan märät lihat vielä. Nyt alkaa jo vähän ruveta olemaan kuivunutta. Ne saa olla tuonne 2-3, semmoisen 14-15 tuntia. Ja kyllähän ne jo nyt on semmosia ihan syötäviä, mutta saavat vielä napakoitua pikkuisen. Joo, pieni hetki. Otetaanpas vähän makutestiä. Siinähän sitä on. Herkkujen herkkua. Ai, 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 ai. Ja on nimittäin semmoista, sanoisinko, suht koht tymäkästi maustettua herkkujen herkkua. Galen Guivista. Tää on aivan helkutin hyvää. Ja on tosissaan hiittiä ihan kuhtalaisesti. Siellä on edellisen kuivalihasatsin jämät. Nämä on vähän semmoista maidimpaa. Ei ole ihan niin tymäköitä. Vielähän täällä jonkun verran näitä on, mutta toi oli melkein täynnä toi kannu nimittäin. No tosin lähtihän siitä tuonne muolimalle aika paljon, mutta on sitä tullut naposteltua. Tämä video voisikin olla videon otsikko semmonen Galen naposteluvinkki. Siinä on tosissaan sitä entistä edellisestä satsista. Ei ole pahaa tämäkään. Mutta ei ihan vaan niin mausteista ole kuin tämä setti. Mitäs kaikkea minä tähän laitoin? Joo, näitähän minä laitoin. Siitä tuommoista. Kyllä nimittäin on tymäkkää. Cayenne pippuria jauhettua. Valkosipulijauhetta. Savustettua paprikaa. Ja grillausmaustetta. Tämmöset chydeemit. Kyllä alkaa posket punoittamaan, kun näitä Galen Guiviksia vetelee. Veri kiertää ihan varmasti.
Mutta näitä on kyllä mukava napostella. Esimerkiksi kun katselee jotain leffaa tai sitten YouTubeista teidän arvon tubettajien hienoja videoita. Ja saksilla sitten leikkelen semmosiksi pieniksi paloiksi ja laitan tämmöiseen rasiaan. Tämä kulkee vaikka taskussakin mukana. Lähtee tuonne kylille, niin kansi päälle ja taskuun. Saa sitten kuivista nappailla pitkin päivää, kun siltä tuntuu. Joo, tämmönen. Galen naposteluvinkki. Ei cheero. Noi saa tosissaan olla tuonne. Ja mä väikkaan, että kolmeen. Mä oon silloin ollut 15 tuntia. 15 tuntia. Kyllä. Mutta tämmönen. Meillä on aika tuonne kynsien leikkuuseen. Rokilta täytyy kynnet lähteä leikkuuttamaan 10:30. Noin tunnin kuluttua. Niin, katseletko jo tänne päin. Nyt on kauheuksien kauheus taas tiedossa. Ei tosissaan, ei siitä mitään. Minkälaisia ongelmia ei ole ollut. Ei olisi kuonokoppaa tarvinnut laittaa. Hyvin antaa suhari kyntensä leikata. Mutta se on parempi kuin ammattilaiset leikkaa. Ne vitosen ottaa siitä. Ei ole paha hinta. Niin tulee sitten oikealla lailla leikattua eikä liian paljon. Yms. Joo, mutta nyt minä pistän tämän uppaantumaan. Pakkailen vähän pienempään kokoon ja laitan uppaantumaan teille sinne YouTubeen. Ja me rupeamme Rokin kanssa liukenemaan operaatiokynsien leikkuuseen pikkuhiljalleen. Erittäin mukavaa persjantain jatkoa kaikille. Moi moi!